kokeillaan tänään ottaa vähän tuntumaan, että miltä toi Oxan uusi Hunter L, eli leveämpi malli, tuntuu tuossa KKC:n tukissa. Eli leveämmässä mallissahan toi piikin etäisyys tulee tuolta rungon levetessä niin paremmin tuolta tukin sivusta ulos näihin leveisiin tukkeihin, jolloin saadaan parempi tuki sillä tuosta pystypinnasta. Ja luonnollisesti, niin kuin aikaisemmissakin Oxan tuessa, niin tuen pystyy ottaa molemmilta puolilta. Noin, kokeillaan miltä se tuntuu hieman ammuskella. No niin, eli siinä muutama laukauksen sarja. Erittäin hyvin saa sen tuen sieltä ja pysyy kyllä kivasti puussa kiinni. Näin, morjens.